Joo. Olisiko pelottu tätä joku tunne nyt? En tiedä. Kun olisi kyllä loppuun. Tilaa ihan kohta varmaan, niin tehdään tää tehtävä vielä ja sitten pistetään poikki. Voisin tehdä sille, että mä... Niin ei se on mummo kuva. Tää on kyllä hoikka. Ja niin siis pistetään tässä sminkki pikkasen lähemmäksi. Niin. Voin sen tosiaan puolet pätkiksi. Mä oon varmaan pelannut ehkä sen tuon nyt, niin... En oo ihan varma. Vittu, mä annan kyllä tulla hieri tulla. Tässä ei näy tulla toisessa ruudussa, mutta... Näin kuitenkin, kun toi hieri tulla heilu, mutta... Se on yks vaikutus siihen, mitenkään pystyy painamaan tulla mitään. Mutta joo, niin Mä pistän nää puolen tunnin pätkiä. Ja mistä nää tuli kahden päivän välein niinku YouTubeen, niin... Ei ihan niinku semmoset, tulee semmoset spämmiä sitten ja inboxeihin. Ja mitä muuta piti sanoa? Tosiaan mä oon nyt on striimannut jonkin verran tässä viime päivinä, niin sen takia ei oo noita videoita tullut, niin... Striimit on vähän niinku tuon mun vapaa-ajan niinku videoiden teon lisäksi. Tai miten se sanoisi? Mä oon käyttänyt vapaa-aikani striimaamisen, niin sen takia ei tullut videoita. Plus sitten mun tuot koulu, niin se vie jonkin verran vapaa-aikaa pois. Mutta joo, puhutaan tuonne nyt. Salute, bello mio, come stai? You back to see me already? Bello mio. Desolato, mia cara, but I am not here to play. I must speak with Antonio, it's urgent. Antonio! Ezio's here! Turhaa viivittelyä tuossa käsittää. Ezio! Is everything all right? Carlo Grimaldi and the Barbarigo are in league with the one they call the Spaniard. They're going to murder the Doge and replace him with one of their own. They will have all of Venezia, their entire fleet, in their grasp. And they call me a criminal. Then you'll help me. You have me on your side, brother. And the support of all my men. And women. Grazie, amici. But, Ezio, I must warn you. It's not going to be so easy this time. Palazzo Ducale is the most heavily guarded building in Venezia. Nothing is impenetrable. This is why we like you, Ezio. Come, let's go take a look. We'll come up with a plan. Tosiaan tässä näiden videoiden aikana ei ole... Välivideoiden aikana ei ole aikaa puhua, niin... Sen takia puhun tuossa alussa, niin aloin puhumaan tolle, mutta... Tukahan tässä nyt tämän jälkeen nyt sitten aikaa varmaan puhua teille, mutta... Parempi keskittyä siihen puhumiseen. This business with the Doge. Terrible. Though, treachery like this no longer surprises me. When I was a child, we were taught that the nobles were just and kind. I believed it, though my father was only a cobbler, and my mother a scullery maid. I aspired to be much more. I studied hard. I persevered. But the nobles would never have me. If you are not born one of them, acceptance is impossible. So I ask you, Ezio, who are the true nobles of Venezia? Men like Carlo Grimaldi. And Marco Barbarigo. No! I say we are the thieves and mercenary and whores. While we work to save this city and its people, the nobles seek to make it their plaything. Niin tosiaan. Pysyy keskittymään tuohon pelaamisen eikä siihen puhumisen. Mut joo, tää on viefpointti. Kertaan tuli tässä ihan vieressä, niin käymään tässä nyt. Käymään vaan. Tartaan tästä vaikka alas. Jaha. Eikä sattumais yhtä. Mut ois vaan parikymmentä metriä ja... Heti tommosen ihmeen loika siihen ja... Ai vittu. Seguimi. No, ehkä tässä on jotain hyötyä. Tämä vaan liikkuu.
näiden kanssa sitten, että... Ei koskaan juoksekaan. Juoksehan. Sitten vaan kulkee tässä. Tälle, että... Ei pysy mukana. Ei hukuteta niitä tai mitään. Oho, huppista. Se on huono puoli tässä fastballissa, että... Tää pöllii kaiken. Pöllii porukalta. Rahaa. Aha, et jo. Sun käsi on viitän läpi. Tukäsili pieni isätienes ihan ok, mutta... Sitten on se notteritin, se on kiva yhtä. See it from every angle. We just might find a way in. I know of a tall campanile behind the palazzo. Or we might find a way to climb the back of the basilica. Do you have any ideas? I assume the front door is out. Va bene. We'll try the front door as well, Saputello. All right, this way. Kyllähän hävis, voi jumalauta. Sillä on muuten pieppytty taas kerran. Tää on tää... Eiku onko? En mä tiedä. Tuleeks onko? Ei. Onko tässä pystyy tekemään etuperikun pärkäkä vaikka siinä seinä edessä? Mutta... Mä haluun tuon BF-mondi. Joo, sanotaan tolle, että auttaa tässä. Ja kun mennään jatkamaan eteenpäin. Nähdään pikkusen tätä aluetta. Jos on tää sama paikka, missä me äsken oltiin. Joo, juuri tuo rakennus. Mä kyllä tajunnut aikaisemmin ollenkaan, että... Mulla ei se ollut tämä paikka vielä avattu. Oi vittu! Sattu. Ihan vain pikkusen. Tosti pääse. No jos mä saisin HP täyteen, kun mä menen tohon jatkopaikkaan. Kiva näillä HP:llä tässä. Meni jatkamaan mitään. Tehtäviä. Se on suhtumalossa. Jos kyllä oikein saa. Minkälaista otetta kyllä otettua. Joo. Kuulun jotain. Olisiko se luuttia tai jotain? Tulemme pääsikö... Olisiko saa kiinni? Olen ihan varma jotain. Onko luutin tai jotain? Sulke tai... Tai... Ketä nyt onkaan? Codex page. Ei sillä näy mitään. Jaha. Reduced distance. Tuskin se vielä sieltä mihinkään karkaa. Kuitenkin samalle puolelle, niin... Mikä vahingoskaan sille, että... kadottaisin sen tai jotain. Vaikka se pikkusen sitä varoittaakin. Nyt ollaan muuten korkealta. Täältä on kiva tulla alas. Tää on varmaan ainoa, no, ainakin ensimmäinen viehmointi, missä toi on tämmöstä tasapainottelualueella, alueessa, joku asennusto. Siellä on. Kyllä taas olis ilman tuommoista magneettia hypän ohi. Falling. So, what do you think?
We're not getting in this way. They'll have time to murder the Doge before we're able to get through all these guards. Joo. Onneksi nyt kerran meni tonne, niin... Muistan jotenkin, kun tonne ylös pääsee. Mutta ei tän osata kyllä kiivetä. Saasko? Nää neljä tyyppiä on tullut takas tullut. Musta mä näitä voin. Pääsikö tästä? Sokee tyyppi. Have you lost your mind? Get down from there. You want to die in sunlight this beautiful? Olko, tapetaan kaikki. You stop there! The hole! Okei. Vittu. Sitä ketunta. Ihme heilautuksen siinä. Mä tästä. Let's go. Noin. No, tää muuten näiltä saa. Mä oon kyllä kaikki täynnä, joten... Rahan sitäkin tulee, mutta... Olisi nyt tulla vähän enemmän. Why are you wasting time? There's a score of guards on the roof. Let's go! Täh. Mä en tämän paran parani te olekaan tunne. Why are you wasting time? There's a score of guards on the roof. Let's go! Mennään etuovista. Sittenkään pääs. Okei. Okay. Ehkä mennä sinne. Sieltä. I will do whatever you say. Mä sanon taas. Uusi viehpointti. Mä käydään siellä. Tämmösenä on taas tuo pois. Lasketaan mut irti. Eikö se temppulut tuolla tavalla? Kun vittu tänne kun piti mennä, tietenkin. Kui, let's do it! Tulee nyt sitten. Kattellaan tätä sillä aikaa. Kun se tulee siltä, jos tulee. Look at that. Archers everywhere. So? And the walls are impossible to climb on this side. Yeah, no. Se oli sanomassa jotain, mutta... Se lähti pois. No, mennä seuraavaksi sitten. Tulekohan tuo... Se on Emilio vaikka. Ei kun Antoni, sehän lukee tuolla vasemmalla. Se kiipeä alas. Okei. Okay. Kiipe sitten. Saat kyllä semmonen puusilma aina välillä. Mä haluun tuonne ylös. Kukaan ei tunne mua melkein. Kaks mä oon ottanut pois. Kukaan ei tunnistu.
käsiin. Oh niin, tuolta pitäisi ostaa. Oh my god, kaksi kappaletta. Pois nyt on täynnä. Ilta. That should feel better soon. Mä en saa. En saa näitä HP:tä täyteen. Nyt saa HP:tä täyteen tässä jatkopaikassa, joten hiilataan ennen maksaa kuin 50. Joka se ei ole melkein mitään. On tuon näillä mennä sinne. Nyt on mun pitänyt mennä. Nyt saattaa saada uudet. Heippa mun perässä ja okei, kyllä se kiertää. Ei se vissi osaa uida. Bene, we're in luck. Looks like there's a perfect path up the scaffolding to the roof of the basilica. Shall we? Mennään siitä sitten. No, okei, okay, mennään silleen. Olisin kyllä tehnyt nopeammankin tavan päästä tuonne ylös, mutta mennään tässä sitten. Hitaasti, mutta varmasti. Ainakin suhteellisen varmasti. Ezio, look! Isn't that him? Grimaldi! Don't you understand what I'm offering you, signore? Listen to me, please. Sorry. Or this will be your last chance. How dare you! I'm sorry. Mi dispiace. I meant nothing by it. I'm only looking out for your safety. We're running out of time. There's no way through this fence, and there are guards everywhere. Diavolo! Follow my lead. It's impossible. There's no way in or out for men. Only birds. Yes. Birds. Where are you going now? To see my friend Leonardo. And on niin. Okei, tää seuraava vielä. Tää on varmaan pitkä. Hakemaan se lintuhärveli Leonardo. Leonardolta. Tästä läpi. Joku aani toi ääni, kun siitä tuli, niin se toivon toi villagesti on täynnä. No, en nyt käy siellä. Mä muistin siinä Let's Play aikana, se oli koko ajan täynnä. Tosiaan kun mä aloitin tän Let's Play, niin se täyttyi vasta kerran. Mä olin sille kerran käynyt hakemassa ne rahat siltä. Muistaks mä itse tässä nyt tuon. Sanotaan, tässä saveissa en oo kerran, tai no siis käyttänyt niin paljon rahaa noihin upgradeihin, että siihen Let's Playhin, tai siis alkuperäisen Let's Playhin aikaisempi save, sanotaan näin. Niin tota, siihen mä pisin paljon enemmän sitä rahaa valikoimaa käyttämisikin. Tässä tuolta ylös. Ja totta kai. Tämä on mun noteritin voi nousta, jos tää niinku salamurhan tyypi on. Niinku kuka ei näe sitä. Mun noteritin nousee siitä. Toi kuollut tyyppi on sama tiestä. Hei, se oli salamurha ja sittenkin käyty jotain ihme brutaalia tapaa niinku tappaa, mutta jotain. Mitä se ei kuollu? Nostaanpa se notiriti. Se notiriti nousee nyt, kyllä niin. Niin ohi. Totta kai mä menen. Miks mä en menis?
Nyt kun noi tuo jatkapaikka ne katoaa. Tuo jatkapaikka kun tulee tommonen. Toivottavasti kun jää vartijat perässä. Typerää. Pysy pyörimään sinne lähelle. Yrittää mennä sinne päin, missä se oli se jatkopaikka, niin jokin 100 metri ohi. Mä olin siis kilometri ohi, niin. Se näkyy siinä kartalla, niin tietää sitä. I need your help, Leonardo. Pyörii siinä samalla alueella vielä. Does it work? What? What are you asking? Does it work, Leonardo? Can it really fly? I don't know. It's only a prototype. An idea. It's not ready yet. Have you tried it? No. It's too dangerous. To test it, you'd have to leap off a tower. Who would be mad enough to do a thing like that? Leonardo, I think you just found your madman. Lähdetään lentele. Tämä mä haluan tähän. Tähän videon loppuun mukaan. So, how does she work? Have you ever watched a bird in flight? It's not about being lighter than air. It's about grace and balance. You must use your body's own weight to control your elevation and direction. Good luck, Ezio. Mulla tosiaan koitin tätä, niin se ei mennyt kovin hyvin. Mä pysyn ilmassa oikeastaan mitenkään, vaikka se pitäisi olla jollain tapaa mahdollista pysyä niin koko ajan ilmassa. Au. Why am I crashing? This is ridiculous. The palazzo's too far away. Diablo, I give up. I'm gonna end up killing myself before I ever kill another Templar. That's what happened then. Okay, elä pysy ilmassa mitenkään. Starvinen liekit. Tosiaan silloin kun mä ekan kerran tota koitin, niin lensinköhän mä 20 metriä. I can't believe it! It worked! It really worked! You flew, Ezio! You flew! See, but not very far. Well, what were you expecting? The machine wasn't designed for distance. All right, look, let me go over my plans here. Maybe I can find some way to extend the duration of the flight. Ezio, my men tell me Carlo has the poison. We must hurry. Antonio, this is Leonardo, the master inventor who built this pezzo di merda. Hey, it's not the machine's fault. It's mine. I've checked and rechecked my blueprints. It's just impossible. I don't know how to extend the flight. Ah, che idea del cazzo! Get the cat old. Eureka! Of course! Genio! What is he doing now? Heat rises. It needs fire. Spoiler, yeah. Under its wings will lift the machine. Leonardo, what good is one fire going to do? Not one fire, Ezio. A dozen. Built all across the city. Enough to carry you from here all the way to the Palazzo Ducale. How? Ah, capisco. My men could do that. But you are forgetting about the guards. Don't worry. I will take care of them. I'll give the order to have my men move in behind you and hold the locations. They'll light them all up the second the sun goes down over San Marco. No, se lentely kyllä meni aika hyvin. Pääsin pidemmälle kuin viimeksi. Tähän mä pääsin, varmaan 100 metriä. Well begun is half done. No, hyväksytään sitten. Tehdään tämä nyt sitten vielä. Mitä mun piti tehdä? Areas cleared. Cleared. Areas cleared. Take care of the cars of Antonio and his men can light the fires needed to provide lift for the flying machine. Joo. Oh, tuolta. Meinasin minä hakemaan noin. Tai tuon yhden tuolta. Ketun takaa. Yksi noista. Mikä tää nyt onkaan? Wanted posteri. Tuosta. Tässähän niitä tulee lisää jotain. Joo, menkää vaan.
ei voi tässä mitään. Hey, what's wrong with you? Do you want to see my scar? Ei kiva, jos mä aina olisin osannut uida, niin mä olisin kuollut. No niin, ja sitten se nostaa mun mut irti. Ja sitten kerrotaan mut tämmösen paikkaan, jossa mä joudun kiertämään helvetistä. Oottakaa siinä, mä tulen tappamaan teidät. Mä nyt pääsen irti. Moi vaan sullekin. Toivottavasti ei ollut sun pene. Eccolo! There! Mitä? Hei hei. Mä oon tullut. No niin. Oi, tätä suuresta. Onko se tuolla? Tuossa. Nyt vitun tienovaraisuudesta. Heippa, en tullut minä. Mut joo, tässä sitä. Se noterit ja nousee taas kerran. Mä voisin kyllä yrittää pitää tuon noteritin alhaalla ja kerran noita Wanted Posterita matkaan parelta voisi käydä sen nousemaan sen ihan liian korkealle korkeaksi määriksi. Salamuus. No, minne sä meet? Mä oon taaksepäin ja shiftin. Tää on mikä mä oon laittaa sen ylöspäin. Se on lähemmin seuraavaksi. Tuonne. Ja kyllä musta. Kyllä mä letsilin aikana vähän paljon tota markkeria. Kyllä tuli eka. Tuolla puolella. Laivan päällä voi käydä. Joo, taas on checkpoint tulos. Ei checkpointi kun toi. Ei voi olla. Vincenzo was supposed to take my shift an hour ago. My wife is going to murder me if I miss dinner again. Ekeeti Frag. Joo, se on shifti vielä. Sen tappuu ihan tää turha. What the hell are we guarding anyway? A shipment from China. Some kind of colored powder. No kerta sitten se nämä alakautta. Really expensive. You ask me. Ai jaa. Why these people will spend their time? Come here! Tähän te oikein haluatte. Ei luulin, että mennään parempaan paikkaan. En tähän näin. Mitä vittu ne kadotti mut? Vittu niin näin edessä. Missä se on? Ekalo! He's right there! Great metal work here! Don't even think of it. I bet it won't get here! Ei ollut tarkoitus. No. Olko. Vittu. Noin. No, jota suo. Pois. Sitten hamman. Mä suorius. Pari tyyppiä vaan tapan. Hirvee murhaaja. Mä käydän sen päälle, kun se vähän käveli tossa meidän ohi. Näytti rumalta toi tyyppi, niin mä käydän sen päälle, nyt se tappaa meitä. Niin. Hirvee murhaaja. Mä aloitan oikeesti.
ohi mä nyt menen, niin kaikki on, hey, that's you. And the life part from him. He is the vilest animal. Tää tälle pitäis tehdä. Se pitäis raivata. That's you. You won't run away this time. That's you. Mä luulen, että mä nyt raivaisin. Tapaa mieluummin. Kun on siviilejä. Kovia siviileitä, kun kertoo tommosia asioita. Taas tuolla lappuna pois. Siellä on tommonen tyyppi. Hei, siellä on kodekspeitsi. Käy vaan hakemassa se. Kuitenkin kaikki hakee. Voi jumalauta. Että tietenkään voi tehdä sitä rollia. Sinä saat... Get off me! Sori. So let us escape! Hey, bastard! Jälle kerran, kun tulette laulamaan mulle tuolla tavalla, niin tapaan teet saatana. That's a funny get-up. Rook. Eihän mä mitään... There! There! Eihän mä mitään on, mä haluan etsiä. Te vaan seuraatte sitä. Hoppa. Hyvää naurua.